Terve, minä olen Asko ja tämä on Lököverkkaritalli. Tällä kertaa me jatketaan puskurin korjaamista ja nyt tämän videon aikana oli tarkoitus saada se siihen kuntoon, että se on molemmin puolin hitsattu tai ne halkeamat on molemmin puolin hitsattu ja se olisi kasassa. Ehkä niitä kolojakin tai niitä palasia, mitä siitä puuttuu, niin voisi kokeilla laittaa siihen tuolla muovilla. Täytyy nyt katsoa, että kuinka paljon sitä jaksaa tässä hinkata. Se on oikeastaan ainoa, mitä meidän pitää ennen katsastusta korjata. Ja kaikki muut me on oikeastaan käynyt läpi. Ainoa, mitä pitää katsoa, niin on takalamput ja jarrut pitää käydä niin sanotusti läpi. Ne pitää ilmata ja niitä pitää vähän sen herkistellä. Sen jälkeen me voitaisiin ajella katsastuksen tuolla autolla. Mutta ei siinä. Viime videolla me sanoin, että me tulen tänne huomenna. Nyt on mennyt kuitenkin jo kohta viikko taas siitä, kun me on täällä tallissa ollut korjailemassa autoa. Tai on ollut korjailemassa autoa, mutta puskuria en ole ollut tekemässä. Mutta nyt on kuitenkin kaikki laitteet ja muut saatu siihen kuntoon, että pitäisi äänenkin olla parempaa, eikä tarvitse pitää sitä lankamikkiä päällä. Mutta ei siinä. Lähdetään katselemaan ja katsotaan, minkälainen tuosta puskurista sitten loppujen lopuksi tulee. No.
Toinen puoli on nyt käyty läpi ja nyt se pysyy kasassa. Tämä kaikki saumathan pitää aukasta vielä tästä. Ihan hyvä sauma näyttäisi tulevan. Ei tule sellaista pykälääkään juuri mihinkään. Tuolla nyt on yksi kohta, missä on vähän pykälää ja tämä on se ongelmakohta, mutta tämäkin on nyt kasassa. Ja tuo toinen puoli tuli siinä mielessä ihan ok, mutta me tarvitsen sinne sen kolovin kuitenkin vielä, että me saa sillä kolovilla sitten sulattaa ne muovit joka paikasta kunnolla, koska tuolla pekottimella ei pääse joka paikkaan. Ja esimerkiksi nämä on semmoiset, mitkä on halki, niin nuo täytyy käydä tuolla pikkukolovilla läpi ja sitten ne pitää vielä sillä semmoisella tasaisella päällä vielä pitäisi saada tasoitella nuo kaikki, koska tähän tulee nuo ritilät kiinni. Mietin, että onko se nyt hirveästi merkitystä, että onko tämä tasainen vai ei, mutta minä luulen, että se tulee tuohon pintaan kiinni se ritilä, mikä tuohon tulee. Mutta ihan hyvä sauma tavallaan, tai sauma, miksi se nyt sanotaan, tuli tänne joka paikkaan ja ei paljon sellaista pykälää näy. Mutta minä nyt tämän jätän tähän näin tältä illalta ja jatkan sitten huomenna tätä puolta ja varmaan huomenna tilailen sen kolovin sitten. Semmoisen ihan oikean spesiaalikolovin tätä muovihommaa varten. Pari päivää myöhemmin ollaan taas puskurin kimpussa. Mitä minä olen tässä parina päivänä tehnyt, niin on, että mä otin lokasuojan poistusta autosta ja korjasin nuo Saranan tapin reijät tuolla. Eli tuossa on tappi ja tässä on reijät. Ne oli mennyt vähän väleäksi ne reijät, niin tuo ovi roikku. Ja sitä ei oikein saanut säädettyäkään sillä, että se ei olisi roikkunut, koska se heiluu niin ylös askasin tuolta päästä. Niin me hitsasin nuo reijät umpeen ja porasin niihin uudet reijät. Ja nyt se toimii tosi hyvin. Sitä minä en ottanut videolle ollenkaan, mutta joka tapauksessa. Samalla kun mulla oli tuo hitsauskone nyt tuossa esillä jäänyt, niin me hitsasin tähän kulmanpuhaltimeen tämmöisen pään, millä pystyy nyt sulattelemaan noita muoveja vähän paremmin, jos ne jääpii huonosti. Eli tavallaan jos tulee tuommoisia noin, niin ne pystyy sulattamaan nyt sitten kiinni tuonne. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, että tässä oli aikamoiset paiseet, niin me nyt tuolla kävin sitä sulattelin, niin on nyt hyvää. Ja täällä oli tosiaan reikä, niin tuonne lisäsin vähän sen kanssa muovia. Mutta tosiaan kun tuolla ei pääse sillä toisella työkalulla ei pääse joka paikka ja sillä jokin saakka on muuta tehtyä kuin veittyä nauhaa. Mutta nyt me käymme tuon toisin käsin taas ja sitten aletaan korjaamaan toiselta puolelta. Kaikkihan nämä pitää nämä hiovat maalit tietenkin pois tästä aika hyvinkin. Tai hyvin hio maali pois ja sitten tehdä siihen se kolo uudestaan samalla tremelillä ja sitten vettää tällä päällä siihen uudet muovit. Mutta ei siinä. Meillä on nyt sen tekemään nyt sitten seuraavaksi.
naama on kohtuu paskanen. No niin, nyt on saatu puskuri siihen vaiheeseen, että sitä periaatteessa pystyisi laittamaan jo paikalleen. En tiedä kuinka mielenkiintoista se on katsoa timelapsea tuossa, kun puskuria hitsailee tai hitsailee, mutta kuitenkin niin jätetään tämä nyt tähän ja minä nyt sitten tässä omalla ajalla jossain vaiheessa käyn velipojan tykö hakkeen sitä verkkoa tuohon, että me saa sulatella sen verkon noihin saumoihin joka puolelle tuonne takapuolelle, tai joka paikkaan tuonne takapuolelle ja varmistan sillä, että se pysyisi tuo sauma kiinni, että se ei lähde halkeamaan sitten, kun jossakin vaiheessa, jos tuota puskuria ollaan maalaamassa. En tässä vaiheessa ala edes korjaamaan tuota halkeamaa, tai siis tuota puuttuvaa palasta, mikä puuttuu tuosta, koska me epäilin, että se ei tule siltikään onnistumaan, vaikka me mitä tekisin. Niin täytyy nyt miettiä, että mitä sen kanssa tekee sitten tässä. Mutta tuo nyt menee, pystyy laittamaan paikalleen kuitenkin katsastukseen ihan ei mitään. Ja tuolla pystyy ajamaan, vaikka se vähän rujon näköinen onkin. Vielä pitäisi ne takavalot kattoa ja jarrut kattoa ja sen jälkeen pystyttäisiin menneen katsastukseen. Varmaan seuraavalla kerralla sitten, kun täällä tallissa ollaan, niin mie tuon nuo takavalot katton tai ylipäätään valot tästä läpi ja sitten herkistellään nuo jarrut. Jos vaan sattuu, että ei sajaa kovin paljon vettä tuolla ulkona. Mutta ei siinä. Tämä video oli tässä ja ensi kerralla taas sitten nähdään. Ja jos tykkäsit videosta, niin heitä peukkua ja laita tilaukseen, jos kiinnostaa. Tai siinä, tältä kertaa. Morjes!